Morjesta! Mä oon Tomi Haapo ja lempinimeltäni Hapsu. Ja mä opiskelen Hämeen ammattikorkeakoulussa Visamäen kampuksella Jalkinen muotoilua. Mä oon 22 vuotta ja kotosin tuolta Kauhavalta. Ja se on tuolla! Ja syy miksi mä hain aikoinani hamkkiin oli se, että mä en tiennyt mitä mä lähtisin opiskelemaan armeijan jälkeen. Eli mä tiesin, että jotain kulttuurialaa, jotain missä saa tehdä käsin asioita, mutta en sitten tiennyt niin kun pääsuuntaisesti, että mitä se olisi, niin sitten mä lähdin selaamaan vaan vaihtoehtoja. Sitten mä katsoin, että toi Hämeenlinna oli niin kun paikkakunnaltaansa hyvä, ja sitten siellä oli tää muotoilu, ja mä katsoin, että siellä on niin kun lasia, keramiikkaa, vaatetusta, jalkinetta, niin mä menin sitä valintakokeisiin, ja ne meni hyvin, ja sitten oikeastaan vasta niin kun sen jälkeen, kun sinne pääsi, niin sitten vasta niin kun avautui se, niin kun mahdollisuuksien sarjaa, että sinun on vaan loksahtanut niin paljon palapelin palasia yhteen, että välillä tuntuu, että nyt joku nipistä kätää on unta, koska kaikki pääaineet, sivuaineet, opettajat, meidän tilat, missä me saadaan opiskella, niin en mä ole näin parhaassa koulussa vielä ollutkaan. Mä tykkään tästä ihan sikana. Ja sen takia mä oon nyt innossani tästä Hank Stories videoblogista, koska mä pääsen näyttämään kaikkia, että millaiset tilat meillä on ja vähän saatte ehkä meikäläisestäkin tietää ja siitä, mitä mä teen ja tämmöisiä. Tää oli vähän tämmönen lyhyt video, mut katsotaan, jos ensi viikolla tulee sitten pitempään. Jeps!